On tässä saatu kyllä holaria aika. Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa ollaan saavuttu Oittaan Kalliometsän 18-väyläiselle Frisbee Golf -radalle. Tämä on ihan äärettömän hieno rata mun mielestä, ja täällä on myös puitteet pelaamiseen ihan loistavat. Tässä on tämmönen muun muassa pieni range, jossa pystyy lämmittelemään, ja muutama lämpökori ja kaikki muut löytyy. Harvemmin tulee Oittaalla kyllä pelattua, mutta mulla on täältä erityisen hyviä muistoja. Mä pelasin täällä Oittaalla viime vuonna urani parhaan PDGA-kierroksen. Mä olin tultaessa tällä ykkösväylällä, jota mekin lähdetään nyt pelaamaan, niin -9 bogey free, ja mulla oli jäljellä siis ykkönen, kakkonen ja kolmonen enää. Otin tällä ykköselle sitten tupla bokin, ja älkää kysykö, miten se on mahdollista. Tää ei ole kovin vaikea väylä. Siitä sitten lopputulokseksi -8, ja muistaakseni se on suurin rating, mitä mä oon yksittäiseltä kierrokselta saanut. En muista tarkkaan, olisiko ollut 9-8-9 tai jotain tämän tyylistä, mutta tonnikin oli siinä niin sanotusti hyppysissä, ei sitten sillä kertaa onnistunut. Voi olla aika vaikea pelata tänään niin paljon pakkaselle, mutta katsotaan, mihin pystytään. Nähdään kohta. Väylä 1, 84-metrinen par 3, pieneen ylämäkeen. OB menee tuolla tiellä vasemmalla, mutta harvoin tulee peliin. Tässä voi heittää forella tai sitten rystyllä, joka pikkusen kääntyy oikealle. Ja se on yllättävän paljon matkaa ja siellä on tosi hyvät stopit, niin mä luulen, että me heitetään vähän nopeampaa kiekkoa. Normaalisti heittäisin tässä varmaan midariin, mutta tätä Leo joutuu paljon kevyemmin heittämään, niin luulen, että pysyy kontrolli paremmin. Tosta flättinä ja sitten se liukuu toivon mukaan oikealle koko matka. Joo, sinnehän se meni. Vähän liikaa kippas sitten tuossa lopussa, mutta siellä ollaan putilla kuitenkin. Tästä on mukava aloittaa. Täällä on varmaan 30 astetta lämmintä, niin katsotaan miten selvitään Oittaalta ehjinnahoi tänään pois. Pieni testeri, 5 metriä tänne puun alle. Saadaanko me... Joo, vähän häiriötekijöitä tässä, mutta ei onneksi pitkä matka. Noin. Kiva alku. Kiva alku siitä. Olisiko ollut kanavan toinen birdie alku kohti toista väylää. Väylä 2, 67-metrinen par 3. Kori näkyy siitä suoraan. Tässä on standstillista aika yksinkertainen flexifore tonne. Ei tarvi oikeastaan kun noin kaksi puuta selvittää ja sit feirata johonkin, niin se on melkein aina ringissä. Aivan hirveä heitto. Me ollaan varmaan silti jossain lähellä bullsaita. Joo. No. No comments. Kävi kyllä aikamoinen tuuri. Se oli nimittäin niin huono heitto. Hyvä, että saatiin palkinto. Nyt otetaan tänään nämä putitkin. Pikku ekstra keskittyminen. Eiks niin? Väylä 3, 82-metrinen par 3. Kori ei välttämättä ihan näy. Se kääntyy tonne oikealle kallion päälle. Tää on aika vaikea väylä. Aika vaikea väylä. Leopardi. Vähän liian aikaisin. Hyvä hipsu siitä puusta. Joo. Ei päästy ihan tonne kallion päälle. Kippas vähän liian aikaisin. Nyt meillä on varmaan joku kakkosringistä tuommoinen 15-metrinen ylämäkiputti edessä. Semmonenhan tähän jäi. 15 metriä, ehkä vähän vähemmän, 13. No siinä ei ollut kyllä mitään voimaa. Oh. Voi voi.
jäi vähän ponnettomaksi toi yritys. No, otamme tästä baarin. Täältä väylältä on mikään katastrofi, ainakin omissa papereissa on vähän bonusbirdi tämä. Väylä 4, 74 metrinen par 3. Tuossa näkyy keskellä väylää iso kivi, sen takana on sitten kori. Ei näe kameralle, mä käännä tästä koria. Aivan liian matala. Aika ailahtelevainen startti. Tällä radalla ei kyllä halua näitä missata, koska lopussa on aika paljon vaikeampia väyliä. Menisikö? Oi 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 oi. Huhhuh, se oli hyvä runi. Ei riittänyt. Ihan alapanna yli. Pari siitäkin. Ja seuraavalle. Väylä 5, 110 metrinen par 4. Aika lyhyt, mutta tästä lähtee tämmönen melkein 90 astetta oikealle. Ja sit sen jälkeen niin on tosi tiheätä tikkumetsää. Ja muistaakseni korikin on pienen kallion päällä. Et jos tässä avauksella ei ole tuolla väylällä, niin sit on kyllä ongelmia luvassa. Saa jopa pikku antsas antaa, se pitää niin nopeasti kääntyä, että ei voi venata hyssöpippiä. Tämmönen kierros meillä tänään. Ollaan ainakin vähän. Ollaan väylällä, mutta mitään hirveän realistisia jatkopaikkoja meillä tästä ei ole. Samalla alivakaalla putterilla. Tästä tulee kyllä rumaa jälkeen, jos me pääset tästä välistä. Eikä meillä ole vieläkään kovin hyvät paikat. Aika vaikea. Vähän otti ikävät skipit, mutta no, saatiin nyt yksi hyvä heitto tähän väylään. Pysähtyi onneksi tähän kiveen, niin saatiin vielä mahdollisuus pelastaa kaksi aivan umpisurkeita heittoa 4 metrin putinalla. Se oli aika ruman näköistä tekemistä. No, baarilla selvittiin ihmeen kaupalla. Nyt parannetaan. Väylä 6, 80 metrinen par 3 ja aika iso ylämäkeä. Muistaakseni vähän vasemmalla ja sitten vähän oikealle lopussa. Tässä on vakaalla midarilla. Saa vähän nousta pystyyn tuosta vasenta reunaa hipoa ja sit peilit korin. Kokeilla. Nousi liikaa pystyyn. Kikkaa vasemmalle. Meni läpi sieltä. Okei. Toi voi olla ihan hyvällä paikalla vielä. Varmaan putilla ei nyt yhtään muusta paljon korille matkaa, mutta putti varmaan. Vähänkään tuuri nyt avausten kanssa. Ei ollut kyllä kovin häävi tämäkään. Tää tuli läpi tuolta, missä olisi vähän linjaa ja tässä on joku 12 metriä. Alarauta. Aina menee se toinen. Ei mennä. Väylä 7, 74 metrinen par 3. Haastava pelata ja haastava kuvata. Tosi pieni kolo tuolla, missä on kori. Suoraan vaan kohti koria. Toivotaan, että päästään tosta kolosta. Väärä kolo. No, pitkällä putilla. Pitäisikö heittää vähän kevyemmin?
mä heitän tommosen ilmaisen mainoksen pojille. Onko tää PA3? Erittäin hyvä heittoputteri. Mitä me oltais tällä saatu aikaa? Kokeillaan. Me oltais saatu kyllä holaria aika. No ei ihan. Bullseye, mutta olisi ollut hyvä kontentti. Pitkällä putille jälleen kerran. Ihan hyvä haku. Tyyltä paari taas tulossa. Meinas tää ykkösringin ilmanen mainos saada vähän enempi näyttökertoja, mutta sori jätkät, ei mennyt sisään. Väylä 8, 72 metrin par 3. Tässä on mandopuu ja todella tiukka käännös tuonne oikealle. Yllättävän pitkällä toi kori, et ihan nostolle tällä ei pääse, mutta mulla nyt ei ole muuta vaihtoehtoa tähän mun mielestä. Oho. Koria ei näy ees siitä. Katsotaan näinkö mä sitä nään. Joo, pikku justi se neppi. Sisä. Ei. Just siihen kiveen, mikä sitä koria vartioi. No, hyvä scramble. Otetaan siitä edes jotain positiivista mukaan. Kivi edessä. Noin. No, mikä siinä? Oho. Kyllä tästä vielä tehtävä hyvä kierros, mutta nyt pitää tämän driving kyllä alkaa toimimaan. Väylä 9, 69 metriä par 3. Kori on tuolla tosi liukkaan greenin päällä, tuosta kallioa ja jyrkkä mäki tonne vasuriin. Ja 69 metriä. Vähän lyhyemmin se olisi ollut bärillä täydellinen, mutta joo. Kokeillaan tän. Ihan pikku hyssejä, ei tarvitse kovin kovaa heittää kyllä. Joo. No. Se lähti vähän epäpuhtaasti kädestä, en tiedä mitä tapahtuu. Jos olisi tullut takaisin, niin se olisi ollut tosi hyvä. Täällähän oli positiivinen yllätys odottamassa. Mä luulen, että se olisi paljon perhana paarma. Paljon pidemmälle mennyt. Tähän jäi joku 5 metri putti ihan suoraan. Kori näkyy tossa. Huhu. Vähän meinas lipsahtaa. Oikeeta. Liian oikeeta, liian korkealle, mutta no. Toinen vihreä kortti. Pikkuhiljaa. Ei se. Se on vaikka pikkusen ollut offi toi drive. Ei paljon, mutta sen verran, että ei pääse ihan mukavuusalueella nyt pelaamaan. Hankala kuvattava. Tää on par 4. Tohon alle tulee grafiikkana väylän tiedot, koska tossa nyt ei ollut opastetta, niin en nyt tähän tää nähnyt, mutta Mä en ikinä tiedä, mikä linja tässä on, mutta pitää päästä tosi pitkälle oikealle. Mä oon aina heittänyt tähän driveria täysillä ja sit katsonut, että mihin sillä pääsee. Sieltä jostain. Herranjestas, mikä tuuri taas. Mä oon 3 kertaa pelannut tän, muistaakseni. Mä oon joka kerran ollut tuolla keskellä väylää ihan prime spotissa ja kertaakaan en oo varmaan osunut siihen tarkoitettuun väylään. No, otetaan se. Tää on aika lailla niin hyvässä paikassa, kun tässä voi avauksella olla. Vähän mä oikasin ton metsän tosta, piti vähän leveämmältä ottaa, mutta sit mietitään, miten päästään korille. Nose up. Foreflex. Ai ai. Se ei puuhu. Mikäs meillä on sääntö? Meillä on se sääntö, että pelataan ilman rankkuu siitä, mistä jatketaan. Eikö se ole se 2 metrin sääntö?
Nämä on mun videot, niin mä keksin säännön. Suoraan alaspäin ja toh. Noniin, peräputti, oksia niin mä oon perhanasti edessä. No, ilman pokea ollaan selvitty, mutta jos tuota takalenkiltäkin selvitään, niin sit voi vasta juhlia. Siellä on paljon vaikeampia väyliä. Väylä 11, 74 metrinen par 3. Jos oikein tihrustaa, niin yläpanta näkyy tuolta tonne suuntaan. Ja tää on kans semmonen, että mä oikein tiedän, mitä tässä heitetään. Koska FD1? Pikkuses antsas. Tää kuitenkin kestää vähän pikku antsa ja sit feidit tonne korin. Skippi siis. En tiedä tuliko skippää, se osui maahan ehkä 10 metriä ennen koria. Jos ei osunut mihinkään, se varmasti jatko kyllä matkaansa. Ja jos joku kysyy, niin mä yritin tosta ihan vasemmanpuolisesta. En missään nimessä yrittänyt antsaa tosta oikean puolelta ja näin päin pois. Ei saatu skippejä, osui just tähän juureen. Meillä on taas tämmönen 8-9 metri puttia. Ei pääse ihan kunnolla runaa, kun tossa on noita puita. Näitä kyllä pitäisi ainakin pari kierroksen laittaa, niin pysyisi skore hallussa. Ja voi voi. Koko ajan tommonen paikka, ettei pääse rauhassa puttaamaan. Pitäisi heittää varmaan paremmin, niin tuolta tieltä. Sit pääsis puttaamaan. Homma jatkuu. Väylä 12, 77 metrinen par 3. Tää on aika kiva väylä. Tossa on keskellä väylää tänne iso puu, niin olis se nyt sit sitä ennen tai just sen kohdalta, niin pitäis feilata oikealle ja pikku hyssessä ja liitelee tonne sitten perille. Se on aika hyvä linja. Sisä. Hi vehje. Sisään ja osui joku 30 metriä ennen tota puu. Johonkin viimeiseen oksaan se kippas ja sit tota jäi siihen tosi pitkälle putille. No ehkä mä vähän missasin ton linja. Piti mennä vähän sisempää, mutta taas on pitkää puttia. Jännä nähdä montako puuta nyt on edessä, kun pääsen tonne kiekolle. Jäi se nyt lähemmäksi mitä mä luulin, mutta kamerasta katsottuna kun katoin, niin no jep. Oi Jeesus. Tässä on V-mallinen. Mun on pakko tulla siirtää kamera, koska jos tää menee, niin tää on hieno. Tuollainen V-mallinen kolmista pitäisi saada. Se on just ehkä kiekon kokoinen. Katsotaan. Noniin. Testataan korkeus. No kaksi kiekkoa leveä. Pitää olla ainakin tarkka tää putki. Pikkusella tosta. Tää ei kyllä pääty hyvin. Paitsi päättyy. Se oli hyvä putti. Siinä ei kahdesti ollut varaa tuota, missata oikealle tai vasemmalle tuota linjaa. Se oli hieno. Sitten alkaa mun mielestä nämä oittaa vaikeat väylät. Väylä 13, 91 metrin par 3. Kori näkyy suoraan tuolla. Siinä on tosi jyrkkä tuo kallio, minkä päällä se on. Ja näistä tulee kyllä muutama väylä, mistä tulee helposti losti. Yksin pelaa, mutta tästä oli. Tämä ei kauheasti liidä, mutta ihan hyvältä näyttää. En tiedä, osuuko just siihen kallioon, missä toi kori on. Ehkä
ehkä pikkusen vajaa. Olisi pitänyt ottaa vähän leveämpi linja. Se olisi voinut riittää. Aika paljon vajaaksa se jäi. Ja no, jälleen kerran meillä ei ole täällä. Ei ole täällä putattavaa. Tää vaan saada se jäämään tuohon korin alle. Tässä on yli 10. Joo. Uhu, jumaliste, tää on kuuma täällä aukealla. Väylä 14. Tässä on kaksi koripaikkaa, mutta mä en ole ikinä nähnyt tuota par nelosta edes pelattavaa. Mä näen tästä korin, se on 91 metriä tuolla. Ja on tosi vaikea heitto, kun slouppaa tossa tuonne iso puska. Ja mä laittaa sen verran alamäkeä, niin harppi voisi olla hyvä. Ongelma tässä on nyt se, että mä en heittää aika kovaa, joka voi sitten tekniikkaa vähän rikkoa. Okei. Joo, no okei, sekin feidas. Joo, ei mikään katastrofi. Ajattelin, että vähän se olisi pitänyt enempi suorassa ja tullut enemmän niinku suorana alas, mutta se sit feidas kuitenkin poispäin korista, mutta mitähän tosta olisi parikymmentä metriä, aika turvallinen. Tää on hyvä väylä ottaa paaria, jos se pääsee puttaamaan tuota kakkosta, niin sekin on jo hyvä. Aika tarkkaa 10, ehkä 9 jopa. Oikein hyvä avaus. Taas oli arviot ihan miten sattuu tuolla. Nyt ei mitään puita edessä, päästään puttaamaan. Mitähän me keksitään? Come on! Just, se oli hyvä. Se oli hyvä kakkonen. Tää on tosi vaikea väylä mun mielestä. Ehdottomasti tämän päivän parhaiten pelattu väylä. Sitten on pari aika vaikeeta. Väylä 15. Onks tää nyt sit 136 metrinen par 4? Kori ei välttämättä näy, mutta se on suoraan tästä tiiltä. Tää on tosi paha heitto yksin, koska toi on niin kapea toi fairway ja tässä on aika iso chanssi mennä tonne mörriin. Se on tosi tiheetä puustoa, että takatuuli, niin joku alivakaa tuolta vasemmalta. Mä heittäisin muuten mun AJ-dessuun, mutta mä en uskalla, koska ei ole spotteria, niin mä joudun keksiä tohon jonkun muun. Oh, tosi vaikea heittää. Tonne vaan johonkin. Käännä. Ei vitsi. Sitten heittää enemmän. No, se ainakin löytyy, mutta jatkopaikka ei ole kovin häävi. Väylä menisi tuossa mun oikealla, mutta täältä täältäkin voi päästä, mutta en kyllä tiedä pääseekö mun porella. Oi vitsi, on kyllä hankala. Tuo näkyy olevan joku aukee. Jos me päästäis piikkihyssellä vaan tästä tonne väylälle, mä olisin tyytyväinen. On kyllä vaikea heittää. Ei päästy. Ollaan samassa pöpelikössä, mutta 35 metriä lähempänä koria. Hyvä puoli tässä on se, että kori näkyy jo tästä. Ei ole pitkällä, ehkä joku 30 metriä korista. Ja se on suoraan tämän puskan yli aika lailla tätä linjaa. Miksei se flipannu yli? Nyt se taisi mennä taas tänne pöpelikköön. Ai ai. Mä en nyt tiedä miksei se flipannu yli, mutta nyt mä en kyllä voi tehdä mitään muuta kuin heittää vaan korin alle. Ettei pääse yrittää mitään. Otetaan poki. Joo, se vaan meni vasuriin se mun upsi. No, heitin sen väärin. Vähän jää vielä putattavaakin.
pokiputti ja 3 metriä hirveän sen ylämäkeen. Uhuh. No, sinne meni bogey free, mutta pari birdiä ehkä vielä tästä otettavissa. Väylä. Onks tää nyt 16? Tässä käy opastetta. Mä laitan tohon alas grafiikkana, mitkä on pituudet. Mutta tää on par 4. Kori näkyy tuolla pitkällä. OB menee mun mielestä koko matkan oikealla. Sitten vasemmalla tuo rinteellä on hazardi. Ja meillä ei riitä millään käsi perille. Se on sitä paitsi vielä täällä saariväylä. Niin mä luulen, että jotain T-birdia vaan suoraan yritän päästä väylälle. Katsotaan, mihin päästään. Kevyt heittoa. Se en tiedä, jaksaako tonne hazardiin asti. Mun mielestä tossa ei oo hazardia, että se alkaa vasta tosta vähän ylempää, eli päästään heittää varmaan toista heittoa tonne saareen ilman rangaistusta. Tää jäi tähän keskellä kaikkea. Tästä ei enää oo kuin mitä mä sanoisin, 40 metriä ehkä matkaa ja pieni putterivippi. Tää on tosiaan muistaakseni saari toi väylä, että pitää kuitenkin perille asti mennä, niin tosta pikkuvippi sisään. No on se hyvä. Se on nostolle. No ei ihan nostolle. Se näytti tuolta pitkältä, että se olisi ollut ihan tuossa korin juuressa, mutta tähän jäi vielä 3 metriä. Sen verran, että pitää vähän jännittää. Oi, hyvä birdie. Ei kannata tällä väylällä lähteä repiin driveriin, jos tietää, ettei pääse perille. Väylä 17, 86-metrinen par 3 ja tosi kapeeta puurännia. Mä en tiedä, minkälaisella heitolla tänne pääsee. Se on pieneen ylämäkeen vielä ja vasemmalla ja oikealla on ihan hirveätä mörriä koko ajan. Oliko tässä joku mando? Joo, mando on tossa vasemmalla, eli ei voi heittää tuot isoa yli, että oikealta tietysti voi. Pitäisikö me koittaa kuule fore? Sillä pääsis. Oho, en tiedä. Nyt on kyllä paha. Vai sit vaan iso hysse tuot kaikkia yli. Kuinka pitkällä se menee vasuriin sitten? En tiedä. Kokeillaanko tuot yli? Kokeillaan. Mä en ois mennä sisään. Huhhuh. Jäi toi mun reaktio vähän vaisuks, koska tuli ihmisiä, mutta herra jestas. Se tippui tohon metrin päässä olevaan korin kiveen tuolta. Ei oo kaukana mennyt sisään. Mä en oo ikinä heittänyt sitä tota hysseä. Tuli vaan sellainen fiilis, että nyt riittää. Mut huhhuh. Olipas siinä. No, tää sit se rollas ikävästi takas, mutta tää nyt joku... Tätä ois 6 metriä. Aika hieno kakkonen, jos multa kysytään. Aivan sikavaikea väylä mun mielestä. Tai no, ei kai se sit oo, en mä tiedä. Hieno kakkonen joka tapauksessa. Huhhuh, vielä joku päivä se olari. Tässäkin videosarjassa saadaan. Lujan kiitos, tää on viimeinen väylä. Väylä 18, 82 metrinen par 3. Mä oon aivan lopussa, täällä on aivan sikakuuma. Tossa se korjaa näin, tässä on mitään ihmeellisempää. Pieni alamäki ja tässä on nyt heittää melkein mitä tahansa heittää, mikä tuntuu luontaiselta ja flättinä. Ja pitäisikö sitä antaa pikku holariruni, vähän korkeutta, en tiedä riittää. Okei. Ei flipannut tarpeeksi. Osu siihen puuhun. Joo, joku 10 putti viimeisen. Oli vähän löysä heitto, täytyy myöntää, että pikkusen mehut pois ihmisestä.
Oho. Vielä jouduttiin puskaan kerran. Oi voi. Ai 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 ai. Stradle petti. Huhu. Tämä on poikki. Oli pakko tulla tänne varjoon puhumaan, sen verran kuuma. Yllättävän hyvä kierros. En nyt muista ihan tarkkaa tulosta. Tulee tuohon alas taas. Olisiko ollut jotain 5 alle tämän tyylistä. Joista me otettiin noista vaikeimmista parit pöröt. Huhhuh. Alku oli vähän hankalaa, mutta hyvät loppukohde korjaantui. Kiitos kaikille, jos jaksoitte tähän asti katsoa tätä videoa. Ja vielä suuri kiitos tietysti niille, jotka on katsonut kaikki muutkin videot tähän mennessä. On ollut ihan mahtavaa nähdä teidän kommentteja ja kiitoksia. Ja sanattomaksi vetää. Tämä video kuvattiin itse asiassa ennen juhannusta, joten mä lähden tästä viettämään juhannusta ja editoimaan videoita. Ja me jatketaan taas sitten viikon päästä uudella videolla uusissa merkeissä. Moro!